Joo, mut sillä ilmoitellaan. Joo, mero. Se nyt raatana nousee vielä. Liika varovaisuus karsiutuu taas. Nousee, nousee! Ei se kaukaa ollut. Muuten liki. Tulemaan sen verran maa näkyviin. Joo. Nyt pakki! Varovasti! Ihan varovasti! Etulukko pois! Joo, no, kaikki on pois. No niin. Takalukko. Oi, oi. Parempi. Joo, nyt on hyvä. Melkein täytyy uusi lähtö ottaa.